poikki, kun mun puhelin on niin täynnä. Mun pitäisi hankkia uusi puhelin. Tää on ollut jo pitkän aikaa haaste. Katsotaan nyt, jos mä onnistun tekemään näitä todistusvideoita. Yksi syy, miksi mä oon täällä Englannissa on, että mä teen todistusvideoita ja mä teen myös mediaa, juttuja, tanssivideota ja siihen tarvisi kyllä kunnon puhelimen. Ja itse asiassa näin hiljattain just unta, että mulle tuli 2 puhelinta ihmeellisesti annettiin ihan käteen. Niin tapahtukoon näin. Mutta niin, se syy miksi mä tulin tähän paikkakunnalle, tässä on nyt tää hotelli, mä näytän Hotel Brooklyn, johon herra mut lähetti sillä tavalla, että aamulla mä rukoilin isältä, että mä oon sun palvelijasi ja mä haluan hartaasti, että sun tahto tapahtuu mun kohdalla ja onko sun tahto, että mä menen kaupunkiin? Mitä sä isä tahdot? Ja mä löysin sanan, mä en muista oliko se ihan jotenkin, vaan avasin Raamatun ja kysyin sitten Herran tahtoa, että mitä sä tahdot isä, ja siellä oli sananpaikka, jossa luki jotakuinkin näin, että minä lähetän palvelustyttöni kaupunkiin. Ja mä olin, että halleluja, tulipa vahva vahvistus. Ja siinä sitten uskon ja tiesin, että Jumala haluaa viedä mut kaupunkiin. Ja mä lähdin sitten uskossa tänne Leicesterin etsimään hotellia. Ja mä olin saanut jo viestiä tuolta Christchurchista, että lähin hotelli on tämä Hotel Brooklyn, joka on nyt tässä mun taustalla. Ja siinä sitten lähdin vaan tänne, en sen enempää ajatellut, että mä nyt mitään hotellia rupean katselemaan. Mutta lähdin kaupunkiin hakemaan itselleni itse asiassa semmoista matkalaukkua, koska on niin paljon naskoita ja muita. Niin sitten mä olin bussissa ja yhtäkkiä katoin ikkunasta ulos tuolta bussista. Tuossa on tommonen bussi. Katoin ikkunasta ulos ja katoin Hotel Brooklyn. Sehän on se, mitä seurakunnassa sanottiin, että kysele sieltä huoneita. Ja no, mä olin just saanut viestin mun ystävältä, joka sanoi, että hei, että jos tarvit apua, niin ilmoita, että mä voin maksaa sun hotellin. Ja mä olin, että mitä? Ja mä tulin sitten tänne hotelliin ja kyselin, mitä tää hotelli maksaa. Ja se sanoi, että se maksaa 333. Ja mä menin katsomaan itse asiassa tollaista huonetta, minkä nimi oli Liberty Room. Ja mä koin hengessä, että mä piti se varata, se Liberty Room. Ja sen mä sitten varasin ja se maksoi 333. Ja mulle se puhutteli profeetallisesti se 333 tosi paljon, koska mä oon maksanut niinku 33 € kymmenyksiä eräälle rakkaalle uskon veljelle ja siskolle, jotka on paljon niinku varustanut mua, koska mä koen, että meidät on kutsuttu niinku tukea niitä, jotka meitä ruokkii ja heidän palvelustyötä tukea. Ja olen jotenkin kokenut, että siinä haluan olla niin uskollinen. Mä aina välillä laittelen niille sen 33 € kunnia Herralle. Aina kun tulee itsellä rahaa, niin sitten aina laitan sen 33 silloin tällöin. Ja aika niin kuin koen, että on siinä niin kuin ollut kutsuttu siihen tehtävään. Ja nyt tässä hotellissa on just niin. Se oli vaan niin ihana jotenkin, että 333 maksoi niinku se huone. Ja sit mä että nyt mä otan sen uskossa ja ystäväni sanoi, että hän voi maksaa sitten osan siitä. Ja sit tulin tänne hotelliin ja mä tajusin, että iskä halusi järjestää sen hotellin lähellä sitä ylistyspaikkaa, jotta mä pääsen ylistämään. Ja tänään on sunnuntai ja tänään kirkko 2 kertaa mä pääsen ylistämään. Tässä on tää hotelli. Tää on aika tämmönen hieno. Iskä näköjään haluaa, että mä oon tämmönen prinsessa tällä kertaa. Hän haluaa parasta mulle. Ja sitten on ollut kaksi yötä täällä tosiaan tässä Hotel Brooklynissa ja tää on ihan lähellä Christchurchia. Ja sitten
Mä jotenkin tajusin, että ennen kaikkea hän haluaa, että mä pääsen ylistää ja sen takia hän järjesti tämän hotellin. Ja myös, että mä saan levätä. Iskä näki, että mä tarviin sitä tilaa ja hän antoi sitten tämmöisen paikan, missä on tilaa ja ihanat aamiaiset ja näin poispäin. Niin kiitos Jumalalle todella, että hän todella halusi päästä mut ylistämään oon nyt sit päässyt Chroma Churchiin viime sunnuntaina illalla ja sitten tiistainakin siellä oli ylistysilta ja tänään siellä on kaksi niinku semmoista tilaisuutta. Niin nyt on oikein silleen mukavasti saanut tässä 2 viikon sisällä sitten päästä ylistämään. Joo, että tässä on tämmöinen kiitosaihe. Kiitos Herralle, hän todella haluaa luoda meille tilaa ylistykselle. At the front, we've come to worship. Come and fill the space.